Mahtava Pokemon-maailma, kaikkine lukuisine eri muotoineen. Lajien rikkautta, joka sulostuttaa planeettamme joka kulmaa ja jonka lukumäärää ei ehkä koskaan tulla tietämään. On taivaan hallitsijoita, maanpiirin auttajia ja hoivaajia, valpaita silmiä ja korvia kaukaa historian alkuhämäristä. Toiset elävät ihmisten kanssa, toiset yksinään luonnollisessa elinympäristössään. Joillakin on valtavia yhdyskuntia. Ja kaikki ilmentävät elämää omalla tavallaan.